No niin. Lenkille sitten päästy lopultakin ja eipä se ollut edes niistä nastakengästäkään lopulta kiinni, että onhan tää paikotelle vähän jäärättää, mutta ne kyllähän se tämmöisillä paljasjalkakengillä on kyllä niin mukava mennä, kun saa jalkapohjakin vähän tuntumaan. Nyt on pienet venyttelyt tehty ja matka jatkuu kummasti. Joo, tää on tämmöstä vähän kieli keskellä suuta menemistä, mutta niin ihan hyvää treeniä siltäkin osin, että koordinaatiokyky käyttää. No niin. Lunta on reilusti. Linnutkin alkaa pikkuhiljaa heräilemään keväässä sitä kohti.